Joo, tervepä terve ja nyt ihmettelin tätä, mikä se tämmönen setuppi on, että ollaan tiskipäivän äärellä, mutta uskokaa tai elkää, tää on kaikista valoisin paikka tässä minun kämpässä. Ja helpoin tehdä tätä hommaa. Minä otin tuossa pikkuun varaslähön ja minä ja tuossa niin pari pinnaa vaihoinkin. Mä pistin tämän yhden tähän tarjolle, koska tämä oli semmonen, että tämä piti väännellä ja käännellä tästä, että tässä oli vähän hommaa, mutta tosiaan tämä viimeinen pinna, tämä nyt ei ollut, kun tässä näkyy ihan selvä tämmönen kuvio, mitenkä nämä on laitettu, niin mä tässä mietin, että meniköhän tämä sittenkin vielä. Oikeasti. Vähän tämmösiä nämä hommat, kun yrittää tehdä. Mutta jos tää nyt menis niinku näin, niin se pitäisi periaatteessa tulla täältä näin. Mennä näin ja sitten pannaan tuulon tuo reikä ja pikkusen suoristetaan sitä tässä näin. Ja nyt täällä on sitten tämä reikä näkyy tuossa, niin sitten meillä on tämä nippa täällä. Ja joo, on korkki tuolla. Tämä on vähän niinku, kun ei ole karvoja ympärillä, niin ei tohon osu. Herkule. Nyt sormilla alkuu ja sitten muuta kuin tavallinen tasapää mees, eli en tiedä näkyykö tämä miten, mutta näkyy mitään muuta kuin mees. Kyllä tästä hyppää se hyvä. Ja pöytä taas puhutaan. Saatana, kun kädet tarisee niin perkeleesti, kun on tämä essentiaalinen vapina, niin näitä on vähän hankala tehdä. Tosiaan on tiistai ilta, kun minä tää rupesin tekemään, kun ei tässä ollut muuta. Telekkarista ei näkynyt oikein mitään. Sillä, että on naftisti kiinni ja näin. Se on pinnanvaihto oli siinä. Kyllä. Samalla kiertää noin. Seuraavaksi voitaisiin. Katsotaanpa. En tiedä näkyykö se siitä, mutta katsotaanpa saataisko me vähän niinku toiselta kehää tämä systeemi, että te näkisitte tästä jotakin. Eli minä ajattelin, että tuon rissan voisi vaihtaa. Niin pikku hetki. Joo, siinä kuulkaas kävi semmonen, että siinä ruveta pesemään näitä. Mutta katsotaanpa, onhan se isompi. Pesemään näitä osia. Vaan vanhoja, kun ei oo vanhoja. Mutta täältä pitäisi löytyä jostakin kohtaa. Täällä on tämmösiä pieniä koloja täällä, en tiedä näettekö te täältä. Se on ehkä vähän liian kaukana. Katsotaanpa, olisiko tässä zoomi. No niin, nyt. Niin. Täällä on tämmösiä pieniä uria täällä. Ja tässä näkyy, että täällä on tämmönen hammasrengas täällä. Tai tämmönen, ei hammas, tai tämmönen niinku lukkorengas on täällä. Nyt meidän pitäisi saada mulla on tässä toinen meisseli kans kaverina. Meidän pitäisi saada kammettua tämä pois tämä. Juurikin niinku näin. Näin. Sitten pannaan meisseli tänne väliin. Työnnetään sitä. Pidetään tämä meisseli tässä, että se ei niinku lupsaa takaisin. Sitten vaan täältä autetaan, niin se on siinä.
siitä on rikkaa irti. Ja nythän tämä mennessä tällä, että tämä vanha rissa lähti niin kuin ihan noin vaan tuosta pois. Ja täällä on näköjään lisää pesemistä. Ehkä mä teen vaan sitten niin kuin näin. Mulla on tämmönen paskapyyhe täällä. Nyt ei hirveästi kun sormia vaan näkyy. Joo, kyllä tää vähän näyttää tätä. Juupa. Siis meillä on taas hukassa, eikö oo? Niin. Ihan jarrukliineriä on tässä. Pannaan suoraan tuohon. Katsotaanpa. Nyt takas. Niin suoraan tähän pyyhkeeseen ja jarrukliineriä. Ja pyöritellään vähän tästä ympäri tätä. Tällä lähtee kaikki nämä ylimääräiset. Ja jos haluaa tehosta, niin voi laittaa tänne noin tämmösen pikku meisselin ja vähän pyörittää sitten tästä. Pääsee niin sanotusti joka kololle. Juhu, puhunpas näille taas höpöjä päästä. Mutta joo. Suurin piirtein minä nyt otan tämän, kun minä tämän jossakin vaiheessa vaihan kumminkin uudet rissat tähän. Mutta joo, jos katsotaan, niin on näillä tämänkin verran koko eroa näillä rissoilla, mutta kaiken järjen mukaan, nyt kun täällä on hahlot täällä, niin kuin katsottiin aikaisemmin, niin täällä on, kattokaa täällä rissassa on kans 1, 2, 3 hahloa, nyt se meni, pitäisi vaan mennä niinku noin. Se jää piste lukkoon siihen ja nyt sitten pitäisi tämä lukkorengas saada siihen takaisin paikalle. Ja jo hyvä vähän putsata näitä pyyhkeillä, missä on tämä jarrukliineriä, niin pyörittelen tänään. Joo. Katsotaanpa saadaanko me tämä sitten. Ihan sormilla menee, mutta. Katsotaanpa onnistusko tämä tällä lailla. Pannaan meisseli tuohon. Saatiin minun tarpeeksi jopa auki. Joo, tää on se hankali osuus tässä nyt, kun laitetaan takaisin. Tuosta meni yksi. Nyt sitten otetaan tuosta. Jaha. Mun osuu jo sormeen. Kokeillaanpa onnistuuko tällä, että jos mä painan täältä näin. Painan täältä sitten. Pikku meisseli. Ei se kuulkaa onnistu tällä lailla. Ottakapas pieni hetki, minähän tuo kaluja. Nyt se menee. Joo, tässä oli semmonen pieni niksi. Elikkä toinen reuna piti laittaa ensin tänne ja peukalolla painaa ja sitten pyöräyttää tästä, niin sehän meni sinne. Kyllä, mutta joo. Ja miksi minä nyt tämmösen vaihoksen tähän tein? No. Koska mä haluan säilyttää sen normaalin vaiheväliin, kun tämä vanne on semmoisesta lastenpyörästä.
Mutta joo. Siinäpä se on nyt. Tämä olisi valmis. Vannenauho ja uutta kumia siihen sitten päälle, niin se olisi siinä. Mutta joo, tämä nyt oli vähän tämmönen malli ja häsläys tämä video sitten. Mutta joo, ei kai siinä. Seuraavaa. Kiitos kun katsoit.